Seppo, onko sulla minuutti aikaa? You have to little bit open this mister. Mitä? Mä en oo tehnyt mitään. Laitetaan suolahan ettei hervana valtaväylällä. No nyt sitten. Kuka soittaa? Nyt jos... Vois suomalaiselta jääkiekolta. No se on kaikilta. Joutun olemaan tunnin kuivilla. Hei, tervetuloa ehkä ensimmäiseen tämmöiseen haastattelumuotoiseen A State of Cloud Data Warehouses -sessioon. Eli aiemmin on ollut tämmöisiä yksittäisiä videoita, mutta olen huomannut, että mulla on ympärillä itseäni paljon viisaampia ihmisiä, jotka pystyy kertomaan mulle asioista, mistä mä en itselläni ei riitä aika. Ja tällä hetkellä varsinkin on todella paljon keskustelua generatiivisesta tekoälystä. Ja sitä varten mä olenkin saanut tänne vieraan Rasmus Toivanen. Mites me ollaan aiemmin keskusteltu, että sä olit datahemmo titteliltäs. Data engineer taitaa virallinen olla, mutta datajuttuja, tekoälyjuttuja. Machine learningia ja muuta vastaavaa. Ja joku voi ehkä ihmetellä, minkä takia meillä on meidän rakas UKK täällä näin, mutta teemaan kuuluu, että vieraat saavat ottaa heille ehkä tärkeitä henkilöitä niin kuin tähän näytille, niin onko sulla muutamaa sanaa, että miksi juuri herra? No Kekkonen on Kainuusta, kova tekijä ja tämmönen meininki vähän tämmönen kainuulainen, että tehdään kovaa ja sitten välillä sanotaan saatanan tunarit ja kaivetaan sitä sisua ja painetaan eteenpäin. Että sieltä kai se juurtaa. Ja siis tässähän on oivallinen aasinsilta. Sä oot varmaan nähnyt YouTubessa nyt, miten näitä videoita ollaan, miten on Kekkonen saatu puhumaan tekoälyn avulla. Eli siinä on, olisiko siinä text-to-speechia ja sitten siellä on, mikähän toinen malli on, koulutettu Kekkosen ääni. Niin, tai siinä voi olla semmoinen niin kuin speaker embedding, joka vaikuttaa siihen audion generointiin sitten. Jollette ole nähneet, mä laitan linkkiä siihen YouTube-kanavaan. Ne on aivan loistavia videoita ainakin mielestään silleen, että ne pystyy jo hämäämään ja ne näyttää, mihin kaikkeen generatiivista tekoälyä voidaan käyttää. Joo, ja sitten näitä löytyy TikTokista Sauli Niinistö laulamassa lauluja. Joo, ja se oli hieno se viimeisin, missä oli Spede ja Simo Salminen. Siinä löytyy. Mä linkkaan, ne on ihan loistavaa huumoria ja tavallaan siinä yhdistyy se, että miten tämmöinen niin kuin huumori ja sitten tekniikka, että kaiken ei tarvitse olla niin vakavaa. Mutta tämä ensimmäinen video on ehkä tämmöisiä perusteita, eli tarkoituksena on, että tulee vielä muutamia videoita, missä mennään vähän syvemmälle aiheisiin, mutta niistä myöhemmin. Mutta aloitetaan tämmöisillä niin kuin lämmittelykysymyksillä niin kuin yleensä urheilussa, että saadaan jotain niin kuin helpot pois alta. Niin, helpot ja helpot, niin. Helpot ja helpot. Sulle helppoja, mulle vaikeita. Että mulla olisi tässä tämmöinen näin, että nykyään kaikki on aina RAG. Mä tein jopa itse videon, missä mä käytin sitä ja mä unohdin, että mikä se oli. Se oli Retrieval Augmented Generation. Kyllä, sieltä on jotain jäänyt sukan varteen. Jotain jäänyt, milloin tällainen tulee kyseeseen, kun meillä on markkinoilla, mä voin mennä OpenAI.comiin ja siellä on LLM:t ja kaikki pelaa. Milloin mä tarvin RAGia? No yleensä se on silloin, kun tarvii jollain firman tai sisäisellä tiedolla ikään kuin saada se siihen promptiin. Sä voit copy-paste promptiin myös sitä jotain tietoa, myös firman tietoa, mutta silloin kun sitä pitää hakea isommasta datamassasta, riippuen siihen kysymykseen relevanttiin kontekstiin, niin silloin käytetään tätä RAG-patternia tai tätä menetelmää. Joo, mä huomasin siinä, että siitä oli hyötyä, mutta ei se oikotie onneen sekään välttämättä ole. Eli ihan kohta mä kysyn vielä vähän lisää tarkennuksia tähän aiheeseen, mutta ehkä mennään tälleen
nopeammin, että jokaiselle on kuullut sitä ragia ja tietää ehkä jo vähän, että tämä kannattaa käyttää, mutta näetkö sä, että rag olisi niin kuin must, eli se kombinaatio nykyään, että jos sä teet jotain, niin se on LLM plus rag? Niin, tai rag osana LLM tai niin. No, se aina vähän riippuu, että näillä suurilla kielimalleilla nykyään on niin kuin valtava context size alkaa olla niin kuin isoimmilla malleilla, että sillä voi kerralla ikään kuin antaa ikään kuin sen koko aineiston, mikä halutaan, että sillä on tiedossa siitä firman sisältä, mutta toisinaan sitten niin kannattaako sinne laittaa sitä valtavaa kontekstia, koska sitten joka kysymyksellä se ikään kuin imaisee sen kontekstin ja hidastuu ja kuluttaa enemmän tokeneita. Nämä on vaihtoehtoja, niin kuin pitää balanssoida vähän. Kun mä vähän tässä itse, tämä oli tämmöinen provokatiivinen kysymys, koska mä itse kokeilin siinä omalla videollani, että miten tämä pärjäisi pelkällä taisin käyttää Mistralin Largea ehkä mallina. Kokeilin, että minkälaisia vastauksia mä saan pelkästään LLM-mallia käyttämättä, ilman että mä annoin lisäkontekstia, niin se oli yllättävän hyvä. Ja siinä mä jäin miettimään, että miksi mä teen tämän koko harjoituksen välttämättä. Mutta mä näin sen lisähyödyn siinä, että mä sain niistä mun omasta dokumentaatiosta suoraan semmoisen linkin, että se tieto muuten löytyy tästä sivulta. Eli mä sain tavallaan itselleen sen henkisen konfirmaation, että tässä on se dokumentti, mistä tieto on kaivettu. Niin, jos sä osana sitä järjestelmää ikään kuin palautat se, että hei, mä vastasin tälleen ja sen mä löysin muuten tästä kohdasta. Jos sä oot tuonut mukaan sen tiedon siihen niin kuin kontekstiin, niin silloinhan sä ja pyydät niitä referenssejä, niin silloin se tietysti niin kuin lisää luottamusta. Ja toisaalta, jos ei käytä ragia tai ei tarjoile kontekstissa niitä tietoja, niin riippuen kysymyksestä, miten spesifistä se tieto niin kuin on, niin sitten se voi olla vähän häilyvämmän niin kuin epätarkkaa ja ehkä hallusinoi enemmän sitten. Joo, eli voisin niin kuin lukea rivien välistä, että sitten kun mennään todella spesifiin, vaikka siihen tehdasdataa ja tämmöisenä, niin rag on aika lailla must. No semmoisen dataa, mitä ei verkosta niin kuin yleisesti löydy, ja jos haluaa niin kuin niin kuin parantaa sitä tarkkuutta ikään kuin, että mihin tietoon se referoi. Sitten jos sä et anna kontekstia ja heität yleisen kysymyksen, niin sitten se niin kuin sillä opitulla datalla yrittää keksiä sen vastauksen, ja se joskus osuu, joskus ei, mutta kun se tarjoillaan siinä, niin se todennäköisemmin osuu, mutta tämä taas riippuu siitä, että miten hyvä se haku on, millä se konteksti tarjoillaan siihen. Ja tästä ehkä aasinsiltana. Mä olen nyt törmännyt LinkedInissä tässä konsulttien pahamaineisessa tiedonlähteessä niin uuteen termiin nimeltään hybrid search. Ja Snowflakella, jonka puolesta puhujat ja joku voisi sanoa fanipoika ärsyttävyyteen asti, niin minä olen, niin heillä on esimerkiksi esitelty tämmöinen valmis palvelu kuin Cortex Search. Ja mä alustan ehkä tätä sillä lailla niin kuin tätä kysymystä, että kuulijakin ymmärtää, että mistä puhutaan, niin Snowflaken kontekstissa hybrid search tarkoittaa yhdistelmää vector search, keywordi ja semanttinen re-rankingi. Sulle ne varmaan sanoo jotain. Pystytkö sä suomentaa, että miksi tällainen malli olisi ylivertaisempi aiemmin kuvattu? No siis, jos verrataan aiemmin kuvattu ragiin, niin sitten ehkä tämä uusin juttu on ehkä nämä kehittyneet embedding-mallit, että näitä sanahakuja on ollut jo paljon pidempään. Ja periaatteessa tämä hybridihakuakin on ollut jo niin kuin ennen, mutta se on noussut tämän ragi-ilmiön kautta, koska ollaan kiinnitetty paljon enemmän huomiota siihen niin kuin hakuun. Ja se on tullut niin kuin tosi monelle kehittäjälle niin kuin tarve ymmärtää sitä hakua, ja sen takia se hybrid search alkaa sieltä nousta. Ehkä itse hybrid searchinä yleensä mielensä juurikin niin kuin vektorihauksi ja sitten tämmöiseksi perinteiseksi sanahauksi. Että ehkä en aina laittaisi siihen sitä re-ränkkäystä, että mulle se niin kuin re-ränkkäys on tämmöinen post-processing steppi yleensä, ja sitä ennen on nämä haut periaatteessa. Että jos puhuttaisiin hybridihausta, niin mä rajataan siihen hakuun, se re-ränkki tapahtuu ikään kuin ei kuulu hybridihakuun. Että se on sitten
tämmöinen jälkivaihe. Mutta Haluatko sä kuulijalle, joka saattaa tipahtaa tässä välissä, eli meillä töissäkin olla ehkä enemmän, meillä on scrummareita ja projareita kaikki. Haluatko sä kertoa, mikä on semanttinen re-ranking? Me ollaan puhuttu tästä. Semanttinen re-ranking. Niin. No, Tai ylipäätään re-ranking. Korkealla tasollahan se on se, että sanotaan, että sä pyydät kirjastosta hakea kirjoja vaikka mihin nyt autojen rassaukseen liittyy. Okei, joo. Alfamarin kirjoja, joo. Ja ymmärrän, mukana. sitten se ensimmäinen haku, sovitaan nyt, että se on vaikka se ihan sama vektorihaku tai hybridihaku, tuo sulle vaikka 30 kirjaa. Joo. Ja sitten on tämmöinen toinen vaihe ikään kuin, että siihen tämmöinen erikoistunut henkilö, sovitaan, että se on nyt henkilö tai malli. Kirjastohoitaja. No kirjasto, ei ehkä kirjasto, voisi olla kirjastohoitaja. Jos on koulutettu. Joka on paljon. koulutettu siihen, että kun on hakutermi, niin sitten ja sille annetaankin kasa kirjoja, niin se osaa järjestellä ne, että hei, nämä on itse asiassa ne niin kuin parhaiten tätä etsittyä juttua vastaavat kirjat. Ja sitten se sieltä niin kuin katsoo, että tuli 30 kirjaa, no vähän väärässä järjestyksessä, että nämä on itse asiassa sun hakutarvetta niin kuin paremmin vastaavia kirjoja. Ja sitten se järjestelee sen listan ja tarjoaa sulle pidon kirjoja. Ja sen jälkeen tietysti voidaan suodattaa sieltä ne huonoimmat pois, mutta sen pyrkii siihen, että ne mitä just sä haluat löytää, niin tulisi siihen kärkeen. Niin kuin. Eli sun mallissa se hybridi on se, että sulla on valmiita datasetteja ja sitten lopussa sä teet tämän suflauksen, mitä sä justiinsa kuvasit. Että... Niin, tai siinä hybridissä siis, hybridi on vaan se haku, eli kirjojen haku, ja niitä nyt haettiin vähän niin kuin 2 eri menetelmällä siinä hybridissä. Joo. Ja sitten tämä re-ränkkäys ei ole osa minun määrittelemää hybridihakua. Joo. Ja se on sen niin kuin kirjojen järjestely, sit kun niitä on sieltä 1000 kirjasta löydetty se 30 kirjaa, niin niiden uudelleenjärjestely on se re-ränkkäys sitten. No niin, eli ymmärrän nyt paremmin. Varsinkin tämä kirjastoesimerkki on niin kuin hyvä, että me voidaan käyttää tätä myöhemminkin, jos tulee vähän haastavimpia aiheita. Joo, tämä kirjasto on musta tässä niin kuin haussa ja muussa niin hyvä tämmöinen, niin kuin, millä selittää sitä auki. No, mulla on tämmöinen aloitteleva tälle videolle viimeinen kysymys. Me katsotaan, miten tämä kirjastoesimerkki toimii tähän näin, kun mulle on myös puhuttu agenteista. Mä itse tykkään Connerystä. Brosnalle oli GoldenEye, kultainen silmä on tosi hyvä. Mitäs nämä liittyy nyt sitten kirjastomaailmaan? Ai nyt pistit paha, että miten tämä nyt esittäisi kirjastomaailmassa? Tai aloitetaan ensin, että mikä on agentti? Mä veikkaan, että nyt ei puhuta 007. No yleensä niin kuin, kielimallit generoi niin kuin tekstiä pääosin. Tai generoi ne kuviakin, mutta nyt puhutaan vain siitä tekstin generaatiosta. Ja nämä agentit on ikään kuin sitten, että kielimallille annetaan vähän niin kuin lisää työkaluja. Ne ei ole vaan tämmöisiä tekstin suoltajia, vaan niille tulee ikään kuin uusia ominaisuuksia. Ajatellaan, että niistä tulee niitä agentteja. Ja, sitten sen sijaan, että se agentti vaan höpisee tuottaa tekstiä, niin sille voi tulla toimintoja vaikka, että se voi tehdä sitä hakua esimerkiksi yhtenä toimintona, tai se voi hakea sään vaikka puhelimesta. Se on ikään kuin yksi toiminto, minkä se oppii. Ja mitäs muita voisi olla, vaikka että se tsekkaa pörssikurssit tällä hetkellä tai muita. Ja nämä on käytännössä Python-funktioita, ja ne paketoidaan tämmöisiksi työkaluiksi sitten sille agentille. Niin eli saadun tiedon perusteella teen tehtävän, jossa sinulle on määritetty, että sinä saat tehdä, että sulla löytyy tämmöisiä työkaluja. Mä annettu sulle työkalupakki ja sitten niin kuin rajattu ikään kuin se työkalupakki sitten, että mitä sä voit tehdä. Ja sitten riippuen siitä annetusta tehtävästä, niin se vähän niin kuin päättelee, että no nyt tuli tämmöinen, että mä tarviin säätietoja ja mä tarviin niitä pörssikursseja. Vähän riippuen siitä kysymyksestä, niin se käyttää sitten eri työkaluja. Tätä on muuten haastava pistää kirjastokontekstiin. Mä yritin tässä samaan aikaan, kun se agentti siellä kirjastossa teki niin, sen. Siis sitä mä mietin kanssa. Että mutta me voidaan käyttää tätä kirjastoesimerkkiä ehkä näissä myöhemmissä vaiheessa. Mutta tämä oli tavallaan tämä ensimmäinen video tällä lailla. Niin kun aloitellaan tämmöisillä kepeillä kysymyksillä. Osalle helppoja. Sulta nämä tuli ihan suorilta ja siinä UKKkin hyväksyy vastaukset ja ehkä sanoisin tähän väliin, että kiitoksia kaikille katselijoille ja nähdään ensi kerralla Rasmuksen kanssa sitten uudestaan. Jutellaan erilaisista aiheista, mutta tähän väliin heipä hei!
Thank